No terve Robert, tässä on Pekka Luesampi ja kun on Heleniuksen tiimi, mä haluan sanoa Robert, sanoa, että sä oot enemmän kuin mun sankari nyt, kun mä katsoin sen eilisen matsin, nimittäin eilen suoraan livestreamista. Mä haluan sanoa tosiaan, että se vaatii enemmän miestä, kun pystyy tappio hetkelläkin, ettei luovuta, että haluaa jatkaa eteenpäin, haluaa maailmanmestariksi, haluaa taistella viimeisen saakka, että ei anna periksi. Se vaatii miestä, vaikka toiset tulee sanomaan vaikka mitä, ei välitä niiden suunsoitosta, joka tulee nokkimaan ja lyömään maassa maakaamaan niin kuin henkisesti ja verbaalisesti, et haukkumaan, niin se on hyvä, että niistä ei välitä Robert. Se on hyvä, että sulla on niinku taistelijan sydän, et ole ikinä peris. Mä arvostan taas sun rautasta luonnetta, että oot mun enemmän sankari nyt kuin koskaan, kun kyllä voitohetkellä on helppo hymyillä, mutta kun tappion kyynelistä pystyy nousemaan ylös, se on todellinen sankari, joka pystyy ottaa iskut vastaan ja tosissaan ja taistelee silti eteenpäin. Mä Robert toivotan sulle kaikkea hyvää jaksoa, ja mä uskon sun Robert, että susta tulee vielä maailmanmestari vaikka mitä. Sulla on kaikki mahdollisuudet, Robert, jatka hyvää taistelua, tsemppiä, voimaa Pekalta ja koko Heleniuksen tiimille. Jatkakaa!